täällä kapteeni. Olemme tehneet pari pyrähdystä galaksin rajamaille, mutta nyt ankkuroidumme sävelplaneetan kupeeseen ja linnunradan pianopari avataan. Viihdytelkää itseänne. Älä siinä vaistu. Tuosta vaan veistä käteen ja perunaskuormaa. En mä jaksa. Tänään linnunradan pianobaarissa vieraina irlantilainen todella loistaväinen laulaja nimeltä Emerald Kenny. Tapaamme myöskin Pauli Hanhiniemen ja hänen perunateatteriorkesterinsa. Ja nyt saanko pyytää Anna Eriksson. When I was a little girl, kotimaisen iskelmäalan lintu sekä kala. Ui suosion aalloilla, mutta lehahtaa helposti lentoon vaikeammankin laulun siivin. Tosi kiva, sai uuden tulokkaan Emma Pystin viime vuoden ansioistaan. Minä voisin jotain. Joo, ottaa. Tässä on karkkeja kanssa. Sä oot tällä hetkellä todella kiireinen ja kaikki rumpa alkoi tuossa vuosi sitten. Osasit sä varautua siihen ollenkaan?
En mä osannut varautua. Mä en usko, että varmaan kukaan osaa siihen varautua, mutta kyllä se pikkuhiljaa ainakin tottuu hyvin ja nopeastikin, mutta en mä osannut mitään odottaa. Millä tavalla kokeneet konkariartistit on suhtautunut suhun? Siis hirveän positiivisessa mielessä. Siis en mä niinku saanut minkäännäköistä negatiivista vastaanottoa missään. Että tietenkin kun ne tekee hirveästi töitä ja mä teen, niin harvoin me nähdäänkään yleensä, että se on jossain telkkarinauhoituksessa tai jossain ja muuta. Mutta ne ohjeet, jos mä kysyn jotain esimerkiksi jotain ohjeita. Niin sä oot joutunut hirveän nopeasti tähän rumpaan niin. Tavallaan valmistautumatta. Niin onko ne antanut jotain ohjeita? No kun ne antaa niin semmoisia klisejä, mä en pidä itses miehenä ja koita jaksaa ja että tää on vaikeeta. Tämmöstä ihan siis niinku, ihan ympäripyöreitä, että niin kuin ne on sanonut, niin tää on niinku semmoinen ala, että jokainen niinku tekee ne omat ratkaisunsa, että mitä valmiita ohjeita ei voi kellekään antaa. Minkälaisia ohjeita sä antaisit itsellesi nyt, jos sä katsoisit itseäsi vuosi sitten? Mä ehkä kehottaisin itseäni olemaan pikkasen ehkä vähemmän sinisilmäinen, että tämä on kuitenkin ala, jossa jokainen yrittää hyötyä mahdollisimman paljon. Niin ja sitten mä olisin ehkä ottanut selvää asioista enemmän. Levyyhtiötoiminnasta ja muutenkin sun ohjelmatoimistoon ja miten ne toimii, miten siellä pärjää. Että ne on vähän semmosia. Ja myöskin ehkä ihminen, joka hoitaa sun asioita. Semmoisen mä olisin ottanut ilman muuta vuosi sitten, jos mä olisin tiennyt, että nyt tuntuu siltä välillä, että kaikki asiat niin kuin vähän jää hoitamatta. Mutta tommoset virheet on varmaan aika luonnollisia. Sä oot kuitenkin niin nuori vielä, 21-vuotias, hirveästi edessä. Millainen suhde sulla on suomalaiseen lehdistöön? Mitä sulle merkitsee se, että sun kasvot näkyy lehdissä? Se just merkitsee sitä, että mulla on töitä. Eli mun suhtautuminen on positiivinen, koska muhun on suhtauduttu hyvin positiivisesti ja mä en ole saanut mitään negatiivista julkisuutta vielä. Voi olla, että se aika tulee, mutta musta tuntuu, että se on pitkälti myöskin oma syy, jos sellaista tulee, semmoista tietynlaista negatiivista julkisuutta. Mutta onhan se sillä tavalla, että kun sä oot julkinen henkilö, niin kaikki mitä tapahtuu, niin se on niinku kaikkien ihmisten tiedossa heti ja on asioita, mitkä on mun mielestä mun asioita eikä kenenkään muu, mutta missä se raja muuten menee? Niin, kun sen kun tietäis. Mun mielestä se, jokainen tietää sen itse, että missä se raja menee. Sitten kun se tuntuu jo siltä, että se ei tunnu enää hyvältä, että tuntuu, että joku tunkeutuu sun niinku yksityiselämässä, niin kyllä se musta siinä huomaa. Sä oot tullut lehdistössä esille myöskin hyvin paljon sun poikaystävän Jupe Tuomolan kanssa. Jupe on lehtimies. Kuinka paljon se on antanut sulle vinkkejä siitä, kuinka lehdistön kanssa käydään? Itse asiassa hän ei antanut mulle oikeastaan ollenkaan vinkkejä, mutta se positiivinen asia, mikä siinä on, että hän on toimittaja, on se, että hän tietää pitkälti, että mitä tämä mun työ on. Ja mä tiedän, millaista hänen työnsä on. Et meillä on paljon jaettavaa siinä mielessä. Ja myöskin semmoinen, että kun hän on tämmöisellä viidealalla tavallaan myöskin, niin sen hän tietää sitten, että miten suhtautuu tiettyihin asioihin, mihin joku ihminen ei osaisi suhtautua millään tavalla. Miten pitkälle sä oot valmis menemään paljastamaan sun ja Jupen välistä suhdetta? Esimerkiksi yhdessä lehdessä oli Jupen kirjoitus minun rakkauden tunnustukseni Anna Erikssonille. Ja se oli hänen kirjoittama juttu. Eli te olette aika paljon omasta henkilökohtaisesta elämästä kuitenkin paljastanut julkisuuteen. Kun se ei ole mitään semmoista niinku, suunniteltua, koska hän on hirveän avoin ihminen ja puhuu paljon. Ja samoin minä, niin sitten mä vaan puhun. Mä en koko ajan ajattele sitä, että mitä mä nyt sanon, että onko tää nyt liikaa sanottu tai jotain muuta vastaavaa. Mutta ehkä joskus mä saatankin ajatella toisin. Tai että mä ehkä kadun sitä, että mun ei ehkä olisi pitänyt sanoa sitä ja sitä asiaa. Mutta nyt kun tää on kaikki vasta alussa, niin mä en tiedä paljonkaan, niin siksi mä puhun sitä vaan, mitä mä puhun. Miten paljon levyyhtiöt rakentaa artisteille imagoa? Rakennettiinko sulle esimerkiksi imagoa? No mulle onneksi sillä tavalla rakennettu, että mulle vaan etsittiin sitä tiettyä omaa tyyliä, että mulla olisi jotain haastetta ja että mä lähtis laulamaan liian vaatimatonta musiikkia tai jotain muuta vastaavaa. Että kun iskelmä saralla pyörittää, niin se on kuitenkin, siinä on tehtävä kompromisseja ihan väistämättä on pakko, mutta ei mun imagoa sillä tavalla, että
kyllä mä oon saanut aina itse valita, että minkä näköinen mä olen, mitä vaatteita mä käytän, että kukaan ei ole koskaan puuttunut tämmöisiin asioihin. Miten pappeus ja viihdetaiteilijan ura sopii yhteen? Pappeus. Mä oon lukenut jostain, että... Joo, että joskus musta piti... Joo, tulla papiksi. Kyllä ne sopii siis musta ihan hyvin. Papillahan täytyy olla, siis jos sä haluat papiksi, niin sulla täytyy olla hyvin vahva vakaumus siihen. Niin, ja sitten sitä mulla ei siis ollutkaan, totta kai jos sit musta olisi tullut pappi. Mutta jos sä olisit ollut pappi, niin mitä sä olisit halunnut ihmiselle kertoa pappina? Mä olisin ehkä halunnut, mä oon niin kuin kauhean etsimisen kautta löytänyt niin kuin vastauksia tommosiin kysymyksiin, mihin tarvitsee ihminen vastauksia. Ja musta mä olisin niin kuin opettanut sitä, että ei saisi olla niin hirveä ankara itselleen ja pitäisi olla semmoinen lempeä muille ja lempeä itselleen ja ei aina olla niin hirveän mustavalkoinen. Voi niitä hirveästi niitä asioita, mitä mä haluaisin sanoa. Sä oot tänne Linnunradan pianobaariin valinnut kaksi aika sun repertuaariin erikoista kappaletta. Äskeinen River Deep Mountain High ja seuraava kappale on Elton Johnin Your Song. Minkä takia sä valitsit nämä kappaleet? No siihen mitään erityistä syytä, paitsi että ne on tietysti mun lempikappaleita ollut siis monta vuotta. Että mä rakastan Tina Turneria ja se oli ehkä sen tänne, että toi River Deep Mountain ja sitten Elton Johnin toi Your Song, niin... Kuullaanko näitä sitä sun keikoilta? Ei. Elikkä eksklusiivisesti meillä täällä. Hyvä. Vielä kerran Anna Eriksson, ole hyvä. Hyvin. Thank you.
Lana, tiedätkö mitä? Musta on ihanaa, että sä oot maailmassa. Oi kun syvällistä. Ja ei hempeys tähän lopun, nimittäin Irlanti on antanut meille Billin. Billi, tuu tänne. Musta on ihanaa, että sä oot maailmassa. Irlanti on antanut meille myöskin U2:n Van Morrisonin ja Sinead O'Connorin. Ja nyt saanko esitellä Emmer Kenny? You're in the middle of your tea. Is it okay? Yeah. Well, because, Or do you want to go to the other side? It's really lovely there. Have you been there? No. No. Let's go over there. Okay. It's really nice and peaceful there. Yes, I can take it too. Let me have you. Emmer Kenny, Emmer, does it mean something? No. No, well, no, she's this mythical figure who was Cuchulainn's wife, who he was unfaithful to. So it's from a myth. I don't know, the Cuchulainn was this Irish warrior. You have a lot of myths in Ireland. Yeah. You know, like these green little men who do all sorts of weird stuff. What are they called? What are they called? Oh, leprechauns. Do you believe in leprechauns? No, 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 no. I don't take that much drugs, you know. Well, your music's really chanting. And I understand you worked a long time on this album. How long? 4 years. John and I worked together, so it was a long time. So it was great to actually get it done. You know that it's, you know, finished. And we have a lot of other material as well. So. And John's your husband, so you really like you can work with him. Yeah, we can work and row and everything. You know, it's good. It's a good relationship. You know, it's a good working relationship. Why did you decide to make an album like this? It's just kind of the way. It's just our own voice, really. We didn't particularly set out to go any way. It's just kind of what happened, what evolved, really. And we gave ourselves time to just develop material and go down different roads. And if we felt it was working, we carried on. If we felt it didn't, we stopped or whatever, so it was good. You know, it was relaxed and unpressurized, you know. You've been compared to Sinead O'Connor and Enya and Dorothy O'Riordan and a lot of others. How do you see yourself? Kind of an artist, are you? God, I don't know. But I'm very happy to be compared with those people because they're really good. I think Sinead's brilliant and develops and stuff, so that to me is great. You know, I don't know, it's very difficult to describe yourself. You know, I don't know how. Why do you think Irish people are so talented in music? I think it comes from being an oppressed race and holding onto your culture. And I think poor people always make the best music. I do. I think that's probably it. Even in music, I think you're multi-talented because you've made the transformation from classical mm-hmm. into kind of pop ambient. Mm-hmm. Did you always know that you would do this, or did it just happen? Well, John had, you know, a big influence on kind of going to the ambient. But no, we didn't really plan on it. It kind of just developed from working ideas and John working on the sequencing and program and stuff like that. So it just developed over kind of a slow period, and suddenly you have something then, you know. Skopol yo min chi
Ja nyt toisenlaisiin tunnelmiin, nimittäin tuossa aivan oven takana odottavat sisälle pääsyään jo Pauli Hanhiniemi ja Peruna Teatteri. Aino, tervetuloa. Ihaillaan sun mutsis puutarhaa, paksu kuubalainen miehen poltetaan. Outoon eteen, etän kummemmin on sisustaneen makuuhuonettaan. Mut kun sä vaijaltasi auton saat, sä voit tulla meidän kuskiks, ja juuri sinunlaista tarvitaan. Luottomiestä, mä tahdon oppia sut tuntemaan, kas kaikenlaista puhutaan, mut me frendit ollaan, eikö vaan, muakin sun raha rauhoittaa. Pahuus loistaa poissaolollaan. Me bileisiisi tullaan kukkimaan. Ei nää nytti kestit enää taida olla ihan aikataulussaan. Mä luulin ettei muuta puuhaakaan kuin bailaa häitsää dokaa ja joka vuoden aikaan matkustaa ulkomailla, mut nähän yltää ehkä ylempää. Keskiluokkaan, jonka suola patsaiks paikoille, liian vähän raha rauhoittaa.
taskuun, toisen takin taskuun koko mies. Oli kuin olisin sijaan saanut sinne, minne kukaan tuskin kovin palavissaan haluaa. Sekaan kymmenpennisten leffalippujen varmuusesineiden, joita sitten tarvinnut en. Jäänyt baarin narikkaan, naulaan roikkumaan, humalaa ja luopumusta symboloimaan. Mä vedin aika haipakkaa mun annokseni pohjaan, enkä ehtinytkään sitä sulattaa. Mä jouduin jotain nieleksimään useampaan kertaan, roiskuuhan se kaikku rapataan. Mä paloin ja mä sammuin ja mä henkiin heräsin, näkyäni todistamaan herättelin muitakin. Siinä heilui pirukin, elkein lipevin, nyt tyytyin pikku sormeen vaikka kättä tarjosin. Hurrie kaleista istuu miestä parsimaan, se on pisto pistoi jälkeen. Toisen takin taskuun koko mies. Mut pelattiin kaikki järvellä Sellin pajatsoon. Virkaheitto onnen lanti on. Avon sydän hierontaa, kun Jumalaltaan saa. Se sattuu saatanasti, kai se hyvä tarkoittaa. Koettelee luotujaan, mut ei hylkää sanotaan. Siihen vähän luotan, kun ei ole muutakaan. Kaleista istuu miestä parsimaan, se on pisto pistoi jälkeen helpompaa. Ei hän puhki perstunutta ennallensa saa, mut pisto pistoi jälkeen. Pauli Hanhiniemi ja hänen perunateatterinsa, arkisen elämän, sen joskus niin kovan, lyyrikko ja laulaja, perunateattereineen tekee pienten keinojen suurta musiikkia. No niin, onko se valmis? On. No, mutta sä vaan saatat tarvita tuota. Virittää jotain tunnelmaa. Oi, mä näen sun auran. Se on tämmönen, vähän tämmönen kaksipiippunen juttu nyt ihan selvästikin. Tää puoli, ihan selvästi. Se sanoo, joo, että sä oot silleen niinku avoin, vilkas, ulospäin suutatunut ja sun on helppo tutustua. Mutta se tää toinen puoli, se vettää ihan toistepäin. Ja sit se saa taas sanoa, että
Ja sit loppujen lopuksi sä ootkin paljon enemmän niin kuin yksityinen kuin julkinen henkilö. Ja sä et välttämättä haluakaan niin kuin kertoa kaikille suomia ja asioita. Onko se näin monimutkainen ihminen? No, näin voi olla. No niin, hyvä. Mennään eteenpäin. Kato, tää seuraava on paljon yksinkertaisempaa. Kun sä teet jotain töitä, sä menet ihan suoraan siihen. Sä et kiertele, et kaartele. Ja sun sisäisen voiman avulla sä menet sit läpi. Ja vaikka tulisikin vähän jotain tämmösiä vastoinkäymisiä, niin sä sitkeästi painat vaan läpi. Ootko sä vähän tämmönen alavuuden lannistumaton luko? Sehän on lannistumaton luke. No, mutta alavuudella se voi olla luko esimerkiksi. Joo. No, mutta mennään tähän. Voi olla. Joo, on varmaan. Jaha, stereofoniset jutut jatkuu. Kato, tää puoli, tää on ihan jatkuva. Näin. Tää puoli sanoo, että sussa on enemmän semmoista seikkailijaa. Ja sä haluaisit niinku tehdä tänään just sitä, mikä tuntuu hyvältä, unohtaa se huomisen. Mun taas täällä toisella puolella, niin tää on semmoinen vähän tylsä. He sanoo, että niinku vastuukin on olemassa ja huomenenkin pitäisi olla. Kumpis näistä puolista nyt sit voittaa? Jaa. Se jää nähtäväksi. No mä menen katsoa, onks perunat kypsiä, niin toi Maria voi jatkaa sun kanssa. Nähdään kohta. Tiedätkö mitä, Pauli? Kun sua kattoo esiintymässä lavalla, niin mulle ainakin syntyy semmosia äidillisiä hoivaamisjuttuja. Heti rupeet, että se tuntuu, että apua, että toi poika pitää ottaa kainaloon ja sit pitää hyvää huolta. Ootko huomannut, että muilla naisilla olisi ollut tämmönen samanlainen reaktio sun suhteen? No ei, sä oot kyllä ensimmäinen, joka tunnustaa sen avoimesti. Ai jaa, mutta se on ehkä sit siellä jossain pinnan alla, ihmiset ei ehkä uskalla. Niin varmaan on, ihmiset ei uskalla. Etenkään naispuoliset ihmiset ei uskalla myöntää näiden tunteiden olemassaoloa. Niin. No mutta mennään. Häiritseekö sua se, että ihmiset edelleenkin puhuu sun yhteydessä kolmannesta naisesta? No, ei se nyt hirveesti häiritse enää. Sehän oli hyvä bändi. Ja se oli, mä olin siinä mukana 14 vuotta. Kyllä se jää tavallaan meikäläisen elämäntehtäväksi niin kuin aikakirjoihin ja samoin kaikkien niiden jätkien, ketä siinä oli mukana. Että jos se häiritsee, niin sitten täytyy kyllä muuttaa muuhun maahan. Minkälaisia tunteita sussa herää, kun sä kuulet kolmannen naisen biisejä esimerkiksi radiosta? No, muistoja. Muistoja ja sitten tietysti mä analysoin niitä niin kuin silleen jo perspektiiviä on kanssa. Mä kuuntelen nyt miten toi soi ja mikä tossa on, niin kuin, minkä mä tekisin nyt toisin ja näin. Mun ihan hyviä tunteita. Tuossa viime kesänä Provinssirockissa kolmas nainen esiintyi 1-2 yllättäen jälleen alkuperäisessä kokoonpanossaan. Luulet sä, että tämmönen olisi uudestaan mahdollista? No en mä usko. Kyllä se niin kuin, tavallaan siihen tohon keikkaan oli niin kuin semmoinen tarve. Niin asiat oli jotenkin hajallaan ja epäselviä meidän kesken ja näin päin pois. Ja sitten kun tuli tällainen tilaisuus, niin mehän sitten käytettiin se ja tavallaan niin kuin nollitettiin asia. Sut tunnetaan erittäin hyvin sun kauniista persoonallisesta äänestä sekä myöskin sun erittäin oivista ja osuvista sanoituksista. Kuinka omakohtaisia ne on? No kyllähän laulujen kirjoittaminen niin kuin on semmoista, varsinkin kun niitä itselleen kirjoittaa, itse käy niitä tuolla esittämässä, niin onhan se semmoista hommaa, joka täytyy niin kuin itsensä kautta tehdä jotenkin. Kuinka tärkeää sulla on edelleen se, että sun sanoitukset ottaa kantaa? No, ottaa kantaa tai asettuu johonkin niin kuin, jonkinlaiseen niin kuin, jollain tapaa niin kuin, miten mä nyt sanoisin, kyllä ne vähän ottaa kantaa tai ottaa kannan paremminkin, jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Niin. Niin, että ne ottaa jonkun kannan. No mitä sitten, se on tärkeää. Niin, mitä sitten, jos sä teet sanotuksia, niin kuin sä oot tehnyt muille ihmisille, niin asetut sä sitten niiden saappaisiin vai teet sä edelleen niitä omakohtaisesta lähtökohdasta? Kyllä mä asetun enemmän sitten sen saappaisiin, joka toivoo mun tekevän tekstiä. En mä niin kun oikein usko, että kukaan haluaisi niin kun laulaa semmosia juttuja, mitkä ovat niin kun mun juttuja. Vaan
mä joudun niinku myötäilemään sitä artistia, joka multa tekstin tilaa. Sirkka. Voisitko kirjoittaa laulun pelkästään ihanasta ruusuisesta rakkaudesta? Ihan kevyesti. Laulaisit sä itse sellaisen laulun? Voisin laulaa, mutta kyllä siellä varmaan joku piikki olisi sellainen, jonka voisi sitten kukin ymmärtää tavallaan. Mitäs sitten, kun sä oot myöskin opettanut laulun kirjoitusta, sanoitustyötä, niin voiko sellaista ylipäänsä opettaa? No se on kyllä hyvä kysymys. Kyllä sitä nyt jotain voi opettaa. Tavallaan niin kuin ainakin jotenkin sysiä alkuun ja yrittää niin kuin jotain niin kuin nähdä niissä ja niin kuin tökkiä pikkusen. No mitä sä sanot niille ihmisille, että hei, että annat sä jonkun kaavan minkä mukaan? Ei mä mitään kaavaa voi antaa, koska eihän laulun tekemiseen mitään kaavaa ole. Se on niin kuin, mä en ole mikään hyvä opettaja. Mä tiedän, että mä oon liian jotenkin herkästi tuskastuva. Ja sit sanon liian suoraan niin kuin näin. Mutta on jotenkin tyyppejä, joiden kanssa mä oon tullut juttuun. Ja niin kuin, niiden kanssa sitten pystyy niin kuin puhumaan niistä teksteistä niin kuin hyvinkin monella lailla. Että. Mä en ole mikään sellainen, musta ei oikein ole sellaiseksi overall opettajaksi, joka niinku opettaa kenet tahansa tekemään laulun. Kolmen naisen eron jälkeen, hajoamisen jälkeen, monet odotti ehkä, että sä siirtyisit soolouralle, mutta sitten tulikin Perunateatterin kuvioihin. Minkä takia sä päätit lähteä Perunateatterin kelkkaan? Nämä pojat soittaa kyllä erittäin loistavasti, mutta ne on sua 10 vuotta nuorempia kaikki. 7 vuotta. Seitsemän. Joo, mun mielestä tuommoinen tuossa bändiyhteydessä sellaisessa, että tehdään vuosia yhdessä jotain, niin siinä on jotain semmoista niin arvokasta, että että mieluummin niin kuin että tekee aina joku projekti, johon ottaa hyvät muusikot ja näin päin. En mä ylen katso semmoista tapaa tehdä musaa ja tehdä niinku juttuja. Mutta kun mut tuohon bändiin pyydettiin ja mä siihen satuin sitten suostumaan ja sitten kun se siitä lähti vähän niin kuin edistyyn se homma, niin. Se vaan niin kuin imee mukaansa ja se on jotenkin arvokasta semmoinen. Saanko pyytää vielä kerran Pauli Hanhiniemiä Perunateatteriin? Pyydä toki. Ole hyvä. Ullakolla eilen, kun pyykit kokosi, korin nipin napin puolilleen. Ei pitsin kulmaa eksy ainuttakaan, askaretta sulostuttamaan. Ullakolla eilen, pyyhin kyyneleen, jostain poskelleni pudonneen. Ei oltu niitä, joille elo auvon suu, ei oltu luodut toisilleen. Mun ei taida kannattaa sulle korttiin postittaa. Voi olla, et se ois susta huonoa pilaa. Mun ei taida kannattaa teille onnea toivottaa. Voi olla, et se ois susta huonoa pilaa. Näyttelyssä palkitaan.
Mun ei taida kannattaa sulle korttiin postittaa. Voi olla, et se ois susta huonoa pilaa. Mun ei taida kannattaa teille onnea toivottaa. Voi olla, et se ois susta huonoa pilaa. Mun ei taida kannattaa teille onnea toivottaa. Voi olla, et se ois susta huonoa pilaa. Mun ei taida kannattaa sulle korttiin postittaa. Voi olla, et se ois susta huonoa pilaa. Sydän kävi läpättämään, mutta tässä oli kaikki tällä kertaa Linnunradan pianobaarista. Ensi viikolla vieraana ranskalainen laulajatar legenda François Heidi. Tapamme myöskin Aki Sirkesalon ja Jonna Tervomaan siihen asti. Taas saaneet tarpeeksemme juomista ja musiikista, otamme hatkat ja palaamme asiaan tismalleen viikon kuluttua. Eli siihen asti, jos bluesvirus iskee, laulaen valittakaa, sanoi John Lee Hooker.